iltaa. Hyvää iltaa. Tarja Turunen, tervetuloa hotellisointuun. Kiitos, me tapasimmekin. Kätellään nyt silti. No Tarja, miten sä saat pidettyä huolta sun äänestä Nightwishin hevikeikoilla, ettei sun ääni mene rikki? No se on hyvin raskasta kyllä, varsinkin noilla kiertueilla oleminen ja bussissa matkustaminen, hotelleissa nukkuminen, että on se todella raskasta. Mutta minä hoidan ääntäni kyllä joka päivä harjoittelemalla, on hengitysharjoitukset ja nämä ihan niin kuin klassisen laulajan äänenhuoltoniksit, että ja sitten kaikki on poissuljettuja, alkoholin käyttö ja tietysti ne paikat, missä soitetaan, niin ne on hyvin savuisia, että sehän se on, mikä eniten aikaista vaikuttaakin siihen. Mm. Ja sitten jos on väsynyt, niin kroppa ei oikein jaksa olla mukana. Mm. Mitäs Pepe, miten sun ääni on pysynyt kaikki nämä vuodet siinä, käytössä, venytettävänä? No kyllä, tietysti ongelmia aina aika ajoin on vakaviakin, mutta se johtuu lähinnä siitä, että mä oon niin sellainen tavallaan jossain määrin ahne tai köyhä. Että mun pitää tehdä kaikki keikat, jotka on saatu myytyä myös sairaana. Ja se on ja siitä homma. Seuraa semmoinen pahimmillaan kuukausien kierre, että ääni on jossain oikeastaan kondiksessa. Niin, jos ei pääse lepäämään, sehän se on pahin just lauleja, ei ole mikään kone. Että jos tuntuu heikolta olo, niin se vaatii tietyn ajan lepoa ja eikä sitä pysty, jos oot tuolla kiertämässä just niin. Sitten tehdään vaan. Ikävä kyllä. Niin. No Tarja, minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla on laulamisen Nightwishin? Onko muuta elämää kuin Nightwish nyt tulevaisuudessa? Me just suunniteltiin duo. Niin. Me ollaan tämmöistä jännityksestä. Entäs vähän pidemmälle, että on tammikuun jälkeen, niin helmikuun jälkeen. On, siis suunnitelmat on siinä, että minä aloitan oikeasti opiskelemaan tai aion keskittyä enemmänkin siihen opiskeluihin nyt, että onhan sitä elämää muuallakin ollut tämän Nightwishinkin aikana herranjestä totta kai, mutta se, että bändin kanssa tehdään hommia, mutta vähemmällä aikataululla sillä, että ei ole noin kiertueet enää niin pitkiä, koska se on, että kaikilla meistä on muutakin tekemistä ja elämää on muuallakin todella tulevaisuuteen tähdeten jokainen meistä, että kiirettä se on silti. Ei se näytä kalenterissa se yhtään helpottava, vaikka sitä luuli aluksi. Niin, etteenpä vähän vähemmän opiskelen. Niin. Se on se harha, mihin monet meistä menee. Tänä iltana Pepe Willberg ja Tarja Turunen ja Olet kaikki. Olet ilma, jota hengitän. Olet kaikki, minkä ymmärrän. Tähdet taivaalla muita varten on. Silmäs mulle suovat auringon.